ottelu KPV Pepo on päättynyt kotijoukkueen numeroihin 2-1 ja meillä on täällä jälkihaastatteluissa Pepolta Samu Suoraniemi ja valmentaja Janne Muhli sekä KPV:n puolelta päävalmentaja Christian Sund sekä puolustaja Patrik Byskata. Samu, miten toi matsi eteni sun silmiin? No, siinä aika nopeasti KPV sai ensimmäisen maalin siinä ja tietysti se hankaloitti meidän ottelusuunnitelmaa siinä ja ei se oikein lähtenyt missään vaiheessa meidän pelikäyntiin. KPV oli tänään huomattavasti parempi jengi, että vähän oltiin huolimattomia pallon kanssa ja etäisyydet kasvoi ja sitten vastahyökkäykset niin kuin tappoi meidät tänään. Teillä oli tosi tiukka matsi tuossa keskiviikkona, niin painako tämä matsi jaloissa vielä? No sanotaanko, että ei se saa painaa tässä sarjassa. Tuossa oli useampi päivä aikaa huilata ja tässä pelejä tulee paljon tässä sarjassa, että se on niin kuin Janne sitä painotti tuossa, että mielestä kiinni, että se vaan pitää saada mieli kirkkaaksi, niin saisi jalat liikkeelle. En syytä sitä tänään mistä. Sarja on todella tasainen ollut pitkin kautta ja teilläkin somessa lukee hyvin, että taistelu jatkuu, niin varmaan tästä otetaan opiksi ja lähdetään jatkaan eteenpäin. Joo, ehdottomasti seuraava peli tulee jo torstaina. Katsotaan videot ja opitaan siitä ja lähdetään voittaa seuraava peli. Kiitoksia. Kiitos. Jannelle. Janne, minkälaiset sun mietteet on tuosta ottelusta? No, vähän samoja ajatuksia, mitä tietysti tuossa Samu sanoi, että ensinnäkin onnittelut KPV:lle. Olivat parempia tänään, ansaittu 3 pistettä heille. Oli kiva nähdä, että molemmat joukkueet pyrki pelaamaan hyvää futista ainakin omaa silmää sellaista, että siellä ei hirveästi roiskittu. Varmaan kuuluu molempiin peli-identiteetteihin. Ei välillä KPV press varsinkin hyvin ekalla jaksolla, vielä paremmin tokalla jaksolla. Välillä jäätiin siihen pressiin kiinni, mutta sitten toisaalta muutamia kertoja pystyttiin kyllä purkaa se pressi. Mutta sitten tavallaan se viimeinen kolmanneksi, ne viimeiset valinnat jäi tänään kyllä tosi piippuun. Että sitten oltiin vähän niinku huolimattomia pallokaan ja tuli vähän outoja valintoja sun muuta vastaavaa. Ja sitten niin kuin Samu sanoi, niin niistä sitten alkoi tulla aika vaarallisia tilanteen vaihtoja. Sitten peli rupesi vähän aaltoilemaan ja ei oltu tänään ihan parhaimmillaan. Tai päinvastoin, että KPV teki meistä tämän tasosta näin. Oliko tuo huolimattomuus se syy, minkä takia pisteet jäi tänään Kokkolaan? No, kyllä ensinnäkin KPV on kova jengi, että pitää aina muistaa, että vastustaja sidonnainen ottelu. Se on varmaan yksi, että KPV pelasi kotona tosi hyvää jalkapalloottelua ja meille sitten ehkä jäi osittain siitä kiinni, että sit ihan semmoisia huippuvaarallisia maalitekopaikkoja ei päästy ihan sen ensimmäisen maalitekopaikan jälkeen, mikä tuli sitten siinä varmaan 5 minuutin jälkeen. Et tietysti aina, jos siitä olisi tehnyt maalin, niin peli kuva olisi voinut olla erilainen, mutta sitä on turha jossitella. Ja niin kuin sanoin, niin KPV oli tänään ton verran parempi. Eli ensimmäinen maali tavallaan vähän sävelsi sen tämä loppuottelua sitten? No kyllä se osittain, että oli meillä senkin jälkeen jotain puolittaisia paikkoja, mutta varsinkin sitten se tokalla jaksolla, niin ihan ehkä loppuluku ottamatta, niin KPV vei kyllä se toka jakso niin pahasti, että me ei oikeasti päästy edes sinne niin varmaan 45-80 oikein lähellekään KPV maaleille. Ei voi mitään. Joo. Herrat, kiitoksia haastattelusta ja turvallista kotimatkaa sekä tsemppiä loppukauteen teille. Yes, kiitos. Ja sitten otetaan Patulle. Tämä reissu on vaan vähän turha pitkä. Meillä tulee vähän vaan enemmän niitä. Aivan. Yes. Patu, puolustus oli tänään rautaa. Onko tätä painotettu treeneissä? No, on sitä aika paljon painotettu. No ensinnäkin lähdetään siitä, että yritetään pitää nollat. Että me päästetään aivan liikaa maaleja. Ja tänäänkin ei jaksettu keskittyä ihan loppuun asti, että yksi keskitys ja maali. Muuten tuntuu, että me puolustetaan hyvin, me oltiin paljon aggressiivisempia, varsinkin toisella puolella, että meillä on ollut kotona huoneja toisia puoliaikoja. Nyt tuli paljon parempi, mutta kun ei keskitytä 95 minuuttia, niin sitten ne tekee vastustajan sen yhden maalin.
meidän ei tarvitse päästää maaleja, että tuota, pitäisi saada sitä saraketta paremmaksi. Eli pientä kärsivällisyyttä vielä sen loppuminuutille asti. No kyllä, joo, että pitää keskittyä 95, että sanotaan, että jos olisi ollut vaikka 6 minuuttia jäljellä ja päästetään, niin sehän olisi ollut aivan hirviä loppu tuohon, että eihän se nyt enää mukavaa, kun pitkiä palloja tulee, mutta nyt kun se loppu, niin ei siinä sinänsä mitään väliä, mutta jos halutaan olla voittava jengi, niin sitten keskitytään loppuun asti, että ei tuo niin kuin aivan turhaa, että no, meillä on nuoria poikia, että kyllä ne sitten kun sanotaan, niin oppii, mutta tuota, ärsyttävää, vaan olisiko ollut kiva pitkästä aikaa pitää nolla. Teillä oli tota lentävä lähtöottelu, että tuli rankkari siinä heti maali, mutta ennen kaikkea se prässi pisti silmään ja sun ääni kuului aika hyvin tuonne katsomaan, että kapteenin lempeällä äänellä tai kapteeniston lempeällä äänellä ohjeesti pelaajia, niin alkaako nyt pikkuhiljaa klikkaamaan vihdoin viimein? No joo, totta kai. No itsellä nyt on ollut tässä aika vaikeaa, että tuut pitkän loukkaantumisen jälkeen, että pitää vaan niin kuin pystyä antaa jotain, ja silloin kun ei pysty juosta ja antaa, tai liikkeellä, niin sitten pitää ainakin puhua, ja varsinkin syöttää omille. Et kyllä se nyt niin kuin paranee koko ajan, ja tänään oli oikeastaan parhaat jalat itsellä, että se helpottaa niin kuin mun pelaamista, mutta kyllä niin kuin jätkät oli tänään paljon niin kuin nälkäisempiä, ja halusi voittaa kaksinkamppuiluja, ja prässättiin hyvin, ja tehtiin niitä, mitä kiso on meille sanonut, että sen takia me oltiin parempia, mutta sitten se pitäisi olla vielä parempi se toinen puoli aika, että se on niinku turhaa antaa niitä tiettyjä paikkoja siellä, mutta tota, ihan hyvä tekemistä. Kyllä, justiin tuo kommunikaatio on noussut aika isoon osaan tällä kaudella, niin tänään se tuntui toimivan kyllä erittäin. No kyllä se on mun mielestä ollut nyt viimeiset pelit, niin kyllä me nyt puhutaan varmaan eniten tässä sarjassa, että ei se niinku siitä jää kiinni, että tota, ärsyttää tietenkin välillä se, että sitten kun puhutaan, niin ei ihan tehdä sitä, mitä sanotaan, että ei pysytä niin kuin nöyrinä siihen hommalle, että tuota, voitaisiin tehdä vielä paremmin ne asiat, mutta tuota, otetaan nyt se, mitä tulee, nyt tänään tuli 3 pistettä. Ja se maistuu varmasti. Kyllä se maistuu jo, että on se kiva voittaa, mutta kyllä se 2-0 on aina paljon mukavammin. Kyllä, hyvä. Patu, kiitoksia. Kiitos. Ja Christian, sun onnittelut voitosta, ja miten päädyttiin tänään siihen tilanteeseen, että KPV:lle jäi tuo 3 pistettä. Kyllä tuo meidän puolustuspelaaminen oli niin kuin tosi hyvä että niin kuin tänään ja just sitä, että miten nämä meidän ylimmät pelaajat niin kuin lähti siihen prässiin ja mitä me oltiin yhtenäisiä. Ja kans, että meidän puolustuslinja uskalsi niin kuin pitää sen niin kuin linjan aika korkealta, että periaatteessa ainut niin kuin tila, mitä vastustajalle oli niin kuin linjan taakse ja nyt niillä oli 2 semmoista iso hyökkä, joka tykkää enemmän niin kuin saada pallo tuohon niin kuin kroppaan ja näin, että me saatiin ne pois sitten aika hyvin, kun niille ei jäänyt niin kuin tila ollenkaan. Ja me voitettiin myös paljon palloja, että niin kuin mä ennenkin sanon ja niin mä sanon jätkillä, että kyllä se meidän hyökkäyspelaaminen lähtee se, miten me puolustetaan. Ja tänään se nähtiin, että meillä oli niin kuin tosi hyvä pallollinen peli tänään, että pallo liikkui aika niin kuin kivasti ja saatiin luotu niitä kolmioita laitaa ja saatiin hyviä palloja boksiin kanssa. Ja että mä oon kyllä tosi tyytyväinen joukkueen esitys. Eli peli eteni aika lailla pelikirjan mukaan sitten. No kyllä näin voi sanoa, joo. Oliko Pepolle jotain yllätyksiä, tuliko harmaita hiuksia tai muuta vastaavaa? No ei oikeastaan, että ne on ne erikoistilanteet. Me päästiin viime peli niitä vastaan 1-1 maali. Nyt me hoidettiin ne hyvin ja totta kai kun ne on semmoinen joukko, joka pystyy avata alhaalta ja sitten kun ne purkaa se meidän prässi, sitten voi tulla niitä 3-4 per niin kuin peli, niitä tilanteita. Me hoidettiin niitäkin ihan hyvin sitten. Meidän puolustuslinja hoiti ne niin kuin hyvät, kun ne sai niitä tiloja siinä välillä. Tällä hetkellä KPV on tosiaan tehnyt töitä sen oman pelin eteen pitkin kautta, ja tällä hetkellä tuossa tuo sijoitus näyttää 3. Miltä se kuulostaa? No, niin kuin mä ennenkin sanoin, että mä en ole kattonut sarjataulukkoa vielä. Että mä haluan, että tämä joukkue kehittyy, että joka peli pyritään niin kuin olla parempi. Ja sit mä uskon kanssa, että se lopputulos ja se taulukko sitten näyttää aika hyvältä sitten kauden jälkeen. Loistavaa. Herrat, kiitoksia haastattelusta ja onnittelut vielä hienosta voitosta.